Eli Nordistus moro ja tänään uutta pelivideota Tekkit jakson kolmas osa. Mä tossa off-kameralla mä vähän sulattelin näitä. Mä mietin, että mitä mun pitää tehdä. Mulla on melko... No okei, mulla ei ole tarpeeksi näitä oreja, mutta mulla on jonkin verran. Ja mä hiffasin, että mun pitää tehdä generaattori. Ja mitä mä generaattorin tarvin on nää. Iron Blade. Näitä mä tarvin aika paljon. Ja sit mä tarviin normifurnasen, tosi helppo. Sit mä tarviin näitä, johon tarvii Iron Ingotin ja Forgehammerin. Joten tällei. Ja sit tarvii kans tänne. Mihin tarvii jotain näitä. Mihin tarvii tinapletteja ja noita. Joten mä tarviin näitä aika paljon. Okei. Ja sitten redstone, siitä löytyy maanalta. Ja insulated tin cable. Niin tarvii tin cablea ja rubberia. Ja rubber, se on ehkä tällä hetkellä niin kuin se asia, mikä niin kuin vaikuttaa siltä, että se pitää käydä hommaamassa jossain välissä. Mä en tiedä, mitä mä nyt selitän. Mut kuitenkin, aletaan craftaamaan. Aika paljon ironia tarvii. Okei, mä tarvin puuta. Mun pitää käydä hakkaa puuta. Eli menikö se niinku... Näin. Joo, tehdään nyt näitä. Nyt mulla on niitä kaksi. Niitä tarvii paljon enemmän kuin kaksi. Ja sit niistä voi tehdä iron plateja. Onks ihan näin? Noin, iron plate. Kato. Ai se toimii tälleen, eihän mä tarvii näitä niin paljon. Joo, no tähän on paljon helpompi. Tähän nyt vaikka 15. Mut siis niinku... Okei. Tää on nice. Mä luulin, että mä olisin jäänyt tähän uuden tommosen hammerin. Tähän on sitten niinku paljon helpompi, vähemmän duunia tarvii. Mut tää on kiva. Ei tarvii niin paljon rautaa. Mut joo. Ei tarvii tuhlata niin paljon rautaa. Eli nyt on Iron Blade tekin hommattu. Eli mitäs sitten? Iron Blade on... Noi iron plate ja normi furnace. Eli tehdään se. Eli furnace. Tolleen. Nyt on kiva, kun päästään jo näitä koneita säätämään. Niin aika nopeasti. Kolmannes jaksossa. En halua jäädä jumiin tähän. Menikö se näin? Iron furnace. Mahtavaa. Iron furnace. Noi. Ja sit tää on ainoa ongelma vielä. Mitäs se tehdään sitten? Mutta vitin kuokka. Toi, noin. Ja nää, eli mä tarviin tommoset tin plate. Tin plate on tommonen ja tin ikkunkat. Mulla noitakin pitäis. Onks mulla tinaa? Onhan mulla tinaa, hyvä. Mahtavaa. Eli paljon mä niitä tarvitsen. Mä tarviin jokaiseen yhden tommosen. Joo. Eli... Oliko se nyt 4? Tehdään vaikka 6. En mä tiedä. Tehdään noin 6. 6 tin plate. Ja sitten nää kaikki 6. Tonkat saadaan noita. Ja sitten... Sitten redstone. Tin cable. Tin plate. Ja cutter. Miten cutter tehdään? Iron plateja ja iron ingottia. Okei, tehdään cutter. Cutter vaikuttaa semmoselta, mikä täytyy tehdä jossain vaiheessa. Tehdään se nyt. Eli miksi nyt näin? Kyllä, cutter. Ja aina sitten tarvitaan lisää tin plateja. Eikö oliko se... Mitäs se meni? Mitäs se meni? Tää on tämänkin säätö. Eli joo, tin plate ja cutter. Paljon näitä oikein tarttii. Nyt tarvii vaan yhden. Ja nyt tulee 3, joten... Okei. Eli tehdään vaan... Tolle. Yksi tinpleitti. Tinpleitti siihen. Ja... Sitten cutter. Ja aadaan tin cable. Ja sitten tarvitaan enää rubber. Ja redstone. Okei. Tää on paljon helpompi kuin mä kuvittelin.
joka on hyvä juttu. Eli, joo. Eli ainoastaan Redstone ja Rubber. Eikö se Rubberi, eikö siihen tarvinnut se joku Tatin, mikä sen nimi oli? Eikö se joku... Miten Rubberi, eikö siihen tarvinnut Extractorin, jos oikein muistan. Extractor. Treetap. Niin, eikö tässä on noilla? Treetap, mitä se, okei, okay, puuta. Mulla ei tarvitse olla puuta, mä en edes varma, mutta käydään silti hakkaa puuta. Sitä kuitenkin tarvii, niin ei se ahettaa, jos on liikaa, mutta jos ei oo yhtään, niin sit se ahettaa. Katsotaan nyt pari. Olis kiva, jos tässä olis rubberpuita valmiina, se auttaisi aika paljon. Noin. Onks toi rubberpuu? Toivottavasti. Se näyttää siltä, että se voisi olla. Joka on niinku ihan mahtavaa, koska se on niinku lähin puu mun talosta. Aika kova mäihä, jos se on. Joo, noin. Noilla nyt saa ainakin jonkun treetapin. Onks se rubberpuukin tota? Rubberwood! Jees! Ja siinä on tota rubberia. Mahtavaa! Tämähän on aivan... Tää sujuu kuin rasvattu. Tähän tarvii kyllä jonkun sillan tai jotain. Hei, jee, nääkin alkaa vähän kasvaa. Joo. Eli. Menikö se näin? Olisiko mahtavaa? Tää nyt pari. Mä nyt en tiedä. Tää nyt kolme aluksi. Et sit voi tehdä kyllä lisää. Hei, tuleeks yö? Jos tulee, niin mennään nukku. Joo, nyt menee hyvin. Nyt päästään vähän tähän alkuun. Että nyt ei ole pelkkää resurssien keräilyä. No on tää aika lailla, mutta niin kun ei oo... Pelkkä ihan joku alkoi imroida, toivottavasti ei häiritse liikaa, mutta tota, ei oo ihan semmoista pelkkää vanilla mainailua. Sieltä tuli sticky resin. Eiks tästä voi tehdä sitä rubberia vai mitäs se meni? Sitten etsitään, jos täällä olisi lisää noita kohtia. Please, kyllä tässä on pakko olla vielä jossain. Rupert Tree Sapling, mahtavaa. Toi on kiva, että tommosenkin saa. Okei, eli kaadetaan vaan sit koko puu, jos tässä ei oo mitään. Niin saadaan nyt saplingia. Ui, ja siitä kaatu nätisti. Nätisti kaatui, ainakin kaksi saplingia tuli. Joka on ihan jees, ja kaksi digiresin. Pari stikiresiniä ja pari saplingia. Ihan jees. Käydään laittaa saplingit paikalleen. Laitetaan vaikka yksi tohon ja yksi tohon. Nää saplingit, ei näitä tarvi mihinkään. Ehkä niille voi jotain sulattaa. Stikiresin, miten tehdään rubberia? Rubber. Eli aika paljon stikiresiniä tarvii. Charcoalta, eli koalia. Koal on helppo. Stikiresiniä mulla on kaksi. Mikä tää on? Philosopher's Stone. Ei mitä? No tota voi vaan polttaa. Mä luulin, että oikeesti mä tarvin jotain timantteja, että mä voin tehdä rupperia. Siis, no niin, säätä. Mä vaan polttaa noin. Noniin. Okei. Sitten katsotaan se generaattori, että... Eli siis se generaattori, sehän on semmonen, että siihen laitetaan esim. Hiiltä ja sit se tuottaa siitä sähköä. Ja sehän on aika kiva. Kiva juttu. Eli noin. Tin cable on... Aina mikä puuttuu on rubber. Kait. Noi on... Tää on... Nää on... Ai niin, perhana redstone. Se redstone, se pitää hommata vielä. Mut sit mä oon niinku... Sit on kaikki. Laitetaan... Noin, saadaan. Insulated tin cable. R-
Rubberwood. Voikohan tosta tehdä rubberia? En tiedä. Ehkä ollaan extractorilla vai mikä se onkaan. Semmonen jännä työkalu. Mut joo, nyt käydään sitten etsiä redstonea. Mahtavaa, mulla on vähän kasvanut tossa. Varmataan ne nyt tosta pois alta. Joo, vois sitten tehdä joskus kunnollisen farmin. Mulla on kai vieläkin tää easy päällä. Sen vois... Sen itse asiassa mä vaihdan sen nyt. Laitan sen normaalille. Pikkuhiljaa ylöspäin, pikkuhiljaa ylöspäin toi vaikeustaso. Redstone. Eikö se redstone löydy aika alhaalta? Joten musta tuntuu, että joutuu mennä melko alas, että mä löydän sitä. Sitten mennään toi toiseen suuntaan. Redstone. Joo. Tässä on tätä kopperia. Mielestäni kopperia mulla on näkymästä ainakaan vielä tarvii hirveästi. Kopperia löytyy. Kopperia on niinku... Nyt mä ehkä laittaa options controls. Galaxy map. Drop item sprint. Alt key, boost key, bla bla bla. Inventory starting take screenshot. Mä haluan sneakin. Mulla se yleensä on R:ssä. Mitä mulla on muuta R:ssä? Fire projectile. B. Tai L. Tai... Done. Eli... Onko se nyt R:ssä? Ei oo. Options. Controls. Sprint, bla bla bla, hotbar slot, teks sneak. R. Mitä muuta mulla on R:ssä? Ei näy mitään R:ssä. Olevaa. Inventory sorting. Laitaa se. Ja nytkö sen pitäisi toimia sitten? Sneak, done. Okei, mahtavaa. Tää on kiva. Mulla ei ollut tota siis laitettuna äsken. Tää on ihan kiva, varsinkin työskentelijässä rotkussa. Näkyykö redstonea? Paljon orea. En oo redstonea. Löy palikoita. Pitää vähän mainata palikoita tästä. Mielestäni tää on tosi chilli peli. Mä en tykkään tästä. On tämmönen rento. Mutta tosti te kaikki... Jotka katsoo, tai se luultavasti suuri osa, että katsoo on vähän nuorempia kuin minä. Tai en tiedä. Mut mitä merkitystä tolla oli. Niinku, mä oon aika huono puhumaan. Niinku normivideolla mä oon aika hyvä puhumaan, koska ne videot voi vaan leikata. Näitä mä en itse yritä hirveästi leikata. Mä yritän pitää nää tämmösenä melko vanhanaikaisena. Tai tämmösenä minusta YouTube oli ennen. Siis tätä YouTubehan oli ennen. Että nyt pitäisi olla palikoita. Joo, ei paljon, mutta enemmän kuin äsken. Siellä on tinaa, siellä on kopperia. Vitsi kun niinku näkis kaikkialle. Eikä niinku. Ja alhaalla on creeperi. Ei vielä näy mitään punaista kiiltelevää. Että liikutaan nyt vähän. Mä teen tämmöstä siltaa tai tämmöstä tänne, koska se on ihan hyvä. Onko siellä kultaa? Sitä varmaan tarvii. Varmasti joskus. Varmaan, että kaikki orei tarvii joskus, mutta kyse on siitä, että mitä tarvii nyt. Nyt tee vähän niinku tämmöstä siksak siltaa tänne, koska sitten täällä voi vähän paremmin liikkua sitten muutenkin. Okei, ei vielä... Onks siinä redstonea? Ei, se taitaa olla ihan kopperia. Onks tuolla redstonea? En tiedä. Ei voi katsoa tietää. Mä siihen vaikka soittu. Ei toi ole redstonea. Hei, onks tossa redstonea? Toi näyttää redstonea. Tai se on vaan kopperia, mikä on tumma. Okei, siellä on zombi. En halua tippua alas, joten pidetään. Shiftia pohjassa. Tänne nyt ihan pohjassa, mutta niinku...
Ei. Koko ajan luulen tuota kopperia ja redstone ärsyttää. Otetaan nää portinat, köhtinat vielä siitä messiin. Tää loppuu tää jakso aika pieni, mutta mä en osaa puhua. Mut niinku, miten ihmeessä sitä generaattori itse asiassa tarvii? Sillä vaikka tehdä jonkun sähköfurnasen ja kompressori, millä saa niinku enemmän rubberia. Vitsi, kun mä laitan tän normaalille, niin sittenhän nää mobit tulee kans tänne, että... Mitä? Mä niinku tipuin jostain pienestä reijästä tänne. Okei. Okay. Meniköhän se perässä se? Kele. Ehkä. Kato, täällä on noin. Ei ku, onko valoa? Mä en varma. On täällä valoa. On. On ihan valosa päivä. Elää ku 3 minuuttia päälle tätä jaksoa. 4. Tai sitä alkaa. Mulla täällä bonomia oli olla. Onks mul luita? Mistä et mul olis? En vaan. Joo, en mulla. Okei, eli aina mikä puuttuu on redstone. Se on vähän vaikea. Se on haaste. Kyllä mä löydän vielä jostain. Tarvii vaan enemmän blokkeja. Onks mulla edes blokkeja? On mulla näitä. Mikä on maina blokkeja? Mulla on tässä kaivos. Kyllä. Blokkikaivos. Aina kun mä viimeksi silloin pystyn edes näitä maina säälit. Mä vihaan tämmösiä kaivoksia. Mä tykkään luolista paljon enemmän kuin tämmösistä perustyhmistä. Mä en tiedä, miksi mä tein tolleen, mutta niinku... Mä en itse tykkää tämmösistä kaivoksista yhtään. Kyllähän niinku tästä blokkeja saa, mutta... Joo, en mä tästä tykkää. Mä teen vähän erilaisen. Mä teen just tommosen... Nyt mä tiedän, mä teen tästä semmosen... Tommosen joku alakonetilan. Tai vastaavan. Mä en tee tästä kaivosta, vaan mä teen tästä tämmösen tilan, ja samalla kun mä hakkaan tätä tilaa, niin mä saan blokkeja. Kyllä, kato. Pari kärpästä yhdellä iskulla. Siinä on iron, ja iron on hyödyllistä. Sitä niinku tarvii niinku suunnilleen kaikkeen, ja sitten voi noin perustyökalutkin tehdä. Voiko se noista, vaikka noista muista oreistakin tehdä noin perustyökalut, koska se olisi ihan jees. Mulla on 45, otetaan se 64, semmonen stäkki. Tää kiva, kun täällä on joka paikassa oreja. Kun tuntuu, että ihan normi Minecraftissa niin kun hirveä puute ainakin alussa oreista. Täällähän näitä on ihan tarpeeksi. Okei. Okay. Okei, okay. Ei ihan 64, mutta tarpeeksi lähellä. Joo. Sitten lähdetään kaivoksille. Joo, tää on varmaan vikajakso, minkä mä tänään kuvaan, ja seuraavaa luultavasti sitten ensi viikolla, mutta sunnuntai. Ja mä en tee näitä jaksoja niinku pääasiallisesti, että mä en tee paljon pelivideoita. No vaan tämmöstä, kun mä käytän mun vapaa-aikaa, niin mä aina välillä pelaan. Ja kun mä pelaan, niin silloin mä kanssa kuvaan. Mä teen silleen, koska miksei lisää sisältöä. Että... Miksei sitä nyt kuvais, kun jos muutenkin tulee vähän pelattua. Mä en oikeesti paljon pelaa. Muihin verrattuna ainakin, niin mä pelaan aika vähän. Että... Kyllä mä jonkin verran pelaan. Okei, niin onks toi redstone? Luultavasti se ei oo. Mä oletan, että se ei oo. Pitääkö olettaa huonoin, niin sit jos se on, niin yllättyy suuresti. Ei se taida olla. Ei se oo. Se on tämmöset vähän tummempaa kopperia. Mennään tonne. Ja toivotaan sieltä just redstonea. Tuolla alhaalla päin, sielläkään ei näe oikein redstonea. Et... En mä nyt luovuta, mutta... On ainakin lähempänä luovuttamista. Ei oo redstonea, ei oo. Ai siinä on taas tätä. Tätä on aika vähän. Joten mä otan kaiken, minkä mä löydän tätä mukaan. Itse asiassa mä otan tätä... rautaakin mukaan, niin mä voin tehdä tuota armorit ja työkaluja ja koneita tästä, koska sitä tarvii niihin kaikkeen. Noin. Lisää kopperia. Ja ei oikein mitään. Joo. Mä nyt aloin lopetella tätä jaksoa.
että nähdään seuraavassa jaksossa sitten, että laittakaa kommenttia, tykätkää videosta, yritetään saada sen 30 tykkäystä. Ei mulla muuta, nähdään ensi kerralla, se oli minun puolesta, moro! American dreams, nice things from the shop, but I really think that he should butt up.